Oikein hyvää lauantai-päivää kaikki ihmiset. Tänään on 28. päivä syyskuuta. Eilisen tuulisen päivän jälkeen on tuuli tyyntynyt paitsi valtakunnan politiikassa, mutta myös kansainvälisessä politiikassa tämä nyt oli tämmöinen aasinsilta, mutta asian tekee itselleni mielenkiintoiseksi se, että keskustelin erään upseerin kanssa, hän on mulle puoli tuttu. Itse asiassa siitä on vuosi kun tavattiin, mutta nyt puhuttiin puhelimessa ja mä mielelläni kertoisin ihmisestä enemmänkin, mutta sovittiin vain, että sanon upseeri, hän sano onko aktiiviupseeri tai reservin upseeri. Enkä puhu nimestäkään, enkä mistään muustakaan, mistä hänet voisi tunnistaa, mutta tähän tämän päivän suureen ulkopoliittiseen aiheeseen liittyen keskusteltiin, eli keskusteltiin Libanonin tilanteesta. Siellä on hänen mukaansa hieman reilu 200 suomalaista ollut jo pitkään ja hän sanoi, että varsinaisena tehtävänä ikään kuin YK rauhanturvaajana on erittäin turhauttavaa työtä, menee enemmänkin etuisuuksia lomailun puolelle. Hän sanoi sen suoraan, vaikka tuollaiset lausunnot on kielletty eihän rauhanturvaaminen ole mitään lomailua, vaan täyttä työtä. Näistä rauhanturvaoperaatiosta sen verran, että on siellä ollut semmoisia näennäisiä menestyksiäkin. Se ensimmäinen taisi olla Suetsin kriisi 56 vuonna, mihin Suomi osallistui aika nopeasti sodan jälkeen, reilu 10 vuotta siitä, kun sota oli. Mullakin oli tuttuja jotka siellä Suetsilla olivat. Sitten oli Kyproksen tapaus, mutta kyllä sen jälkeen sitten nämä YK-operaatiot pääsääntöisesti on ollut olleet epäonnistumisia, vaikka niitä niin ei ole uskallettu tai sillä perusteella ei niitä ole uskallettu eikä haluttukaan kommentoida. Mutta otetaan nyt esimerkiksi Afganis Balkanin hajoamiskriisi. Siellä meillä oli ranskalaisia sinibaretteja katselemassa vierestä kuin serbit, mutta myös albaani peräinen väestö tappoi toisiaan ihan urakalla. YK ei oikeastaan pystynyt tekemään yhtään mitään ja tässä varsinaisessa Balkanin operaatiossa oli jollain lailla järkyttävää, että nämä YK-sotilaat pyrkivät pysyttelemäänkin ulkopuolella. Ja sen huomattua muun muassa servit, niin ne, eihän nämä rauhanturvaajat olleet ilmaa kummempia. Meillä on näitä ollut, näitä epäonnistuneita sitten. Tämä, missä tämä alkoi muuttamaan muotoonsa, oli tämä Afganistanin kriisi muutama vuosi sitten elokuussa. Päättynyt operaatio, jossa suomalaiset poliitikot ja sotilaat lanseerasivat suomalaisten joukkojen menoa Afganistanin rauhanturvaamisella. Meillähän oli niin kuin Suomella perinteet siihen. Lähdetään turvaamaan rauhaa Afganistaniin, mutta sehän oli ö, osallistuminen kuitenkin sitten loppupeleissä NATO-johtoseen ja usa johtoiseen operaatioon, joka oli puhdasta sotaa, ja Suomestakin tuli siellä sodan osapuoli. Tässähän oli itse asiassa eksotilaan näkökulmasta, joka on jonkun verran asiaan perehtynyt, niin lähes tulkoon koomista se, että esimerkiksi nämä ää, suomalaiset joukot käyttivät tässä aivan loppuvaiheessa tätä amerikkalaisten tiedustelutietoa, kun siis siellä valtaa ruvettiin siirtämään talibaaneille, niin sanottiin, että voi voi siinä menee niin kauan, että ei tässä ole mitään hätää. Ja suomalaiset kaivatti vielä siinä vaiheessa lähteneet suunnittelemaan edes tätä evakuointia. Puhuttiin, päätöksiä piti tehdä syksyllä, mutta siinähän kävi niin, että ei siinä mennyt montaa viikkoa, kun suomalaisetkin sieltä lähtivät häntä koipien välissä. Mutta tullaan nyt tähän Libanonin operaatioon. Sekin on siinä mielessä jo kertaalleen onnistunut, että yhden kerran israelilaiset joukot vyöryivät tankkeineen Libanonin ja silloin menivät siitä aika röyhkeästi YK-joukkojen ohi. Tällä hetkellä siellä on hieman reilu 10 000, lähes 11 000 rauhanturvaa ja jotka ovat taka-alalla tässä, ei he ole pystyneet tekemään yhtään mitään. Nämä joukot on sijoittuneena siihen Libanonin puolelle pääosin Israelin ja Libanonin rajaa, semmoinen 50 kilometrin vyöhyke. Mutta nyt kun mä juttelin tämän upseerin kanssa, niin hän kertoi, että siellä on ohjeistettu jo niin, että ei puututa, ei mennä kädet leväällään tielle, tankkien tielle. Ja siellä on noussut tärkeämmäksi niin tärkeimmäksi kysymykseksi, niin kuin selväkin on, näiden YK-joukkojen turvallisuus. Mutta mitä mieltä te olette tämmöisistä joukoista, jolle ei ole mitään muuta tekoa siellä kuin kuluttaa resursseja? Tämä upseeri kertoi, että tämä on kuitenkin ollut tässä vuosien mittaan hyvin tärkeä. Suomalaiselle upseerille on tärkeää saada ulkomaan komennuksilta kokemuksia ja sitä kokemusta ja jopa sotakokemusta, mitä tuli Afganistanista, että päästään eteenpäin sotilasuralla. Se on ainakin upseereille yksi tärkeä motivaattori lähteä näihin, näihin YK-missioihin ja ylipäätään ulkomaan tehtäviin, siis oman uran edistäminen tietysti siinä on sitten sellaisia etuja, mitkä jää myös kotimaassa saamatta, jos on yleensä mahdollisuus sellaisiin tehtäviin lähteä. Nyt kuitenkin me ei tässä vaiheessa tänään 28. päivä syyskuuta vielä tiedetä, että lähteekö Israel tässä maaoperaation Libanonin puolelle. Nythän siellä on raskaita pommituksia, tämmöisiä täsmäpommituksia, millä pyritään salamurhaamaan näitä Hisbollahin johtajia. Ja sitä oli myös tämä kaukohakulaitteiden ja vuokkitokkien räjäyttämiset hyvin monimutkaisessa operaatiossa. Siinähän kuoli paljon Hisbollahin päällystöä. No nyt tullaan sitten tästä ikään kuin tämän klipin synteesiin. Tässä juuri päättyi viime viikko oli niin sanottu YK-viikko, jossa oli paljon suomalaisia poliitikkoja ja siellä oli myös Suomen tasavallan presidentti Alexander Stubb. Mä pidin Alexander Stuppia suhteellisen kevyenä presidenttinä siinä vaiheessa, kun hänet valittiin. Tai hetkinen, täytyy oikeastaan ajatella, että jo siinä vaalikampanjan aikana mun alkoi vähän mielipide muuttumaan muiden muutamien kannanottojen kautta ikään kuin stup myönteiseksi. Mutta nythän piti kaksi puhetta tuolla ö, tiloissa New Yorkissa ja mun käsittääkseni ja mitä on lukenut ulkomaalaisista lehdistä, niin pääsi aika lailla pinnalle ja hänen hänen tota, ehdotuksensa kolme pointtia, jota hän teki, niin ne on otettu hyvin vastaan. Hän sai muuten yhden, oliko ensimmäisen puheen aikana jopa uploadeja, vai oliko toinen, no sille ei ole merkitystä. Presidentti Stubhan esitti, että ensinnäkin turvallisuusneuvostoa pitäisi lisätä viidellä maalla, oliko niin, että kaksi Afrikasta, kaksi Aasiasta ja yksi Etelä-Amerikasta, Lisää. Ja sitten toinen ehdotus oli, että veto-oikeus veto -oikeus tulisi poistaa. Sehän tarkoittaa sitä, että jos yksi turvallisuusneuvoston jäsen sanoo miet, niin silloin ei tapahdu mitään. linnut muuttaa, mutta ei muuta. Sitten hän esitti sitä, että mikäli joku. Mä tätä nyt sano, kuinka päin se että oliko YK jäsenmaa vai oliko turvallisuusneuvoston jäsen syyllistyy peruskirjan vastaiseen toimintaan, niin kuin esimerkiksi Venäjä on tehnyt hyökkäämällä naapurimaahansa, niin ilman kansainvälisen oikeuden minkäänlaisia perusteita. Niin tämmöinen maa pitäisi niin suspendit, miten mä sanoisin, se pitäisi jättää toiminnan ulkopuolelle. Ei Stuppi kai tarkoittanut sitä, että se täytyisi erottaa tästä YKsta, mutta sen toiminnasta pois. Nämä perustelut on ihan hyviä sitä silmällä pitää, että YKhan perustettiin toisen maailmansodan jälkeen epäonnistuneen kansanyhteisön raunioille. Ja sen tärkein tehtävä tavallaan, mikä on, oli, piti äh, olla se, että se pitää rauhaa maailmassa. Et se oli tämmöinen multikansallinen virallinen rauhanliike. No, juuri tähän tehtävään tai tässä tehtävässään YK ei ole onnistunut. Sen sijaan se on onnistunut paremmin Alaorganisaatioidensa kautta WHO, terveysjärjestö, silloin aina keskeinen rooli ollut, kun tulee näitä epidemioita ja muuta vastaavaa sellaisissa tapauksissa, jotka uhkaavat koko maapallon väestöä, niin WHO on ollut aika aktiivinen. Siitä on hyvä esimerkki Afrikasta, Afrikasta Afrikassa riehunut Ebola. Siitä täytyy sanoa, että YK oli iso roolisen sen torjumisessa. Sitten on FAO, tämmöinen elintarvikejärjestö. Se on ollut aika menestyksekäs kanssa esimerkiksi nälänhätien akuutissa torjunnassa, mutta tällä hetkellä se rahat on aika lailla finito. Ihmisillä menee, tai kansoilla anteeksi, menee ja valtioilla rahat tähän sotavarusteluun. Ja nyt onkin Paha tilanne, että kun näitä nälänhätiä on yhä enemmän ilmastonmuutoksen myötä näkyvissä, niin, niin YK ei ole rahaa laittaa paljon edes tähän akuuttiin nälän torjuntaan, saati sitten pitempiaikaiseen. Ja on tietysti YKlla muitakin alajärjestöjä, jotka on toimineet, menestyksekkäästi, mutta pitää kuitenkin unohtaa, että se YK on keskeinen tehtävä, oli rauhan tilan säilyttäminen maailmassa. Ja siinä se on päivä päivältä tultaessa tähän päivään niin yhä huonommin aina onnistunut. Meillähän alkaa olla siis tilastojenkin valossa, jos nyt unohdetaan ilmastonmuutokset ja, ja muut tämmöiset asiat, räjähdys, niin meillä alkaa olla muissakin asioissa vähän niin kuin lopun ajat käsillä ja se on tämä varustautuminen sotaan puoli ja toisin. Se on niin kuin saavuttanut aivan käsittämättömät mittasuhteet ja esimerkiksi SIPRin tutkijat sanoivat, että he ei enää pysy niin kuin perässä tässä varustelun laskemisessa ja määrittelyssä ja näin poispäin. Päinvastoin nykyään puhutaan Suomessakin, että siitä kun va valmistaudutaan sotaan, niin saadaan niin kuin leipää ja hyvinvointia. Tähän sanottiin ennen metsäteollisuudesta. Nyt puhutaan siitä, että kun tehdään erilaisia granaatiheitin järjestelmiä ja ajoneuvoja ja muita, niin palkataan hirveästi ihmisiä ja on syntymässä tämmöistä uutta Nokia-tyyppistä tuotantoa, mutta se tulee tähän kenreen, missä pyritään mahdollisimman tehokkaasti tappamaan. Toisia ihmisiä. Siis pyritään tappamaan mahdollisimman tehokkaasti toisia ihmisiä. Kyllä, tämä on niin, kuin niin järkyttävää ja epä, epärationaalista, epärationaalista. Apinatkin nauraa. Ei niilläkään ole niin hullua tuhoamista. Ei ne lähde naapuriheimoa tai naapurilaumaa tuhoamaan kokonaan. Ne karkottaa ja, ja, ja osallistuu pieniin sotiin, mutta Siinä kaikki. No, poikkeuksena on simpanssi toinen laji Bonot, ei niin se oli ollenkaan. Isompi kehitysaste kuin meillä suomalaisilla. Kiitos, että katselit!